Moikka vaan kaikille! Tänään me olemme siis täällä Let's Playn parissa. Tuli tosi hyviä vinkkejä, esimerkiksi jyrää koko tontti, niin se vauva katoo! Oh my god! Kiitos! Herra jestas, mitä mä oikeesti luulin, että tää ei toimi? Et voi poistaa, kun tavaraluettelossa on vauva. Niin no toimiihan se tälle, että sä saat sen sun tavaraluetteloon, mutta miten sä tunget sen sitten sinne toiselle tontille? Koska joo, niin muutenkin sit sanottiin, että mä en voi tätä niinku laittaa kuitenkaan niinku tavaraluetteloon. Tai sitten ihmiset sanoi, että vaikka et rakenna sen päälle seinä. Mitä? Mut okei, eli kun tää jyrää, niin sen saa tonne tavaraluetteloon. Mutta koska mun pitäisi muutenkin sitten laittaa se tänne, kun mä voin lähteä mennäkään muualle, niin mä nyt katoin, että oli ainakin yksi semmonen tilapäivitys, tai tilapäivitys, siis kommentti, missä oli 277 tykkäystä, niin porukka oli laittanut, että ikäännytä vaan se. Että musta tuntuu, että me nyt ikäännytetään vaan tää meidän lapsi, saadaan sille tehtyä suoraan makkara ja kaikkea. Apua mä vaan katsoin, että minne se katos. Että nyt me ollaan koko perhe niinku täällä. Oh my god. Kattakaa! Kui söpä, mä kyllä haluan muuttaa vähän sitä. Mut mä mietin, että mikäköhän näistä me voitais ottaa. Mä voisin laittaa, että ne on usein energisiä, koska mä en hirveästi käyttänyt. Joten nyt meillä on toi. Okei, joo. Mä en voi matkustaa, kun se on ikääntymässä. Se ikääntyi jo. Noni. Kui söötti. Toi vaan nukkuu täällä. Pontus on likana. Okei. Nyt lähdetään. Toi kehto nyt jää sitä tänne tyhjälle tontille, mut ihan sama. Meillä oli tommonen kehto kuitenkin täällä meidän eläinklinikassa, joten me menemme tänne. Hauskinta on muuten se, että kello on tällä hetkellä 11:30 illalla, kun mä kuvaan tätä videoa, mut mulla tuli ihan semmonen fiilis, että mä haluun pelaa. Mulla ei ole mitään tekemistä, mä olin silleen, että nyt mä haluun pelaa ja mä haluun pelaa just tällä perheellä, niin sen takia mä kuvaan tähän aikaan yöstä videoa teille, mutta oikein hyvää maanantaita teille kaikille, koska mä julkaisen tän nyt teille kun maanantai, mutta tuo tänne, te kaikki myös tänne, koska täällä on teidän ruuat YMS. Ja nyt me pyydän, että toi kylvettää Pontuksen. Ai niin, nyt meillä on toi lapsikin, mitä sit pitää kylvettää. Meillä on niinku paljon täällä kaikkea. Herra, hienosti. Iske nyt nukahti siihen. Joo, otetaan Ilmari meidän syliin. Se on liian nopea. Mä voisin itse asiassa, mun ei tarvi ottaa sitä edes mun syliin. Vaan mä voin vaan mennä tänne suoraan. Tai itse asiassa painetaan shiftiä tätä mun ukkelia. Muokkaa Simin luonnessa. Mennään muokkaamaan nyt vähän ton vaatteita ja hiustyyliikin luultavasti vaihdetaan. Okei, eli nytten täällä on meidän todella söpö Ilmari. Mä haluan vaihtaa sen hiuksetkin. Mä en muuten voi vaihtaa, voin vaihtaa kulmakarvatkin. Okei, hyvä. Mut en mä tiedä. Pitäisikö sillä olla tommoset oikeesti tuuheet kulmakarvat tommoset? Mä en tiedä, voisin laittaa sille lotan väriset hiukset. Laitetaan nyt hiusten mukaan, mut laitetaan... Mä haluan tälle tummanruskeet hiukset. Mut mä en tiedä, mun tekis mieli laittaa nää. Tää on ihan sairaan söpö kikkurapää, mut ehkä mä voisin ehkä pysyä tämmöisessä turvallisessa. Jerellä on muuten tällä hetkellä tämmöset hiukset, kun se on armeijassa. Niin saa olla nyt pidempää tosta niinku tosta. Tosta ylhäältä, niin silloin tommoset hiukset tuli vaan mieleen. Mä voisin laittaa, laitetaan nää kulmakarvat, kuin söpöt. Laitetaan hiusten mukaan, niin ne ei oo kuitenkaan niin tummat. Oi, niin tässä uudessa lisärissä silloin tässä hamsteri vai mikä hamsteri? Lemmikkikamaa, siinä on tullut näitä tosi söpöjä lapsille näitä tämmösiä juttuja. Mutta musta tuntuu siltä, että mä en kuitenkaan niitä laita. Mut sitten vaatteet. Tää nyt näyttää, että nais niinku muka uusia. Mikä takia nää on niinku tullut tohon nytte tolleen? Mä en tiedä. Kyllähän mä nää on nähnyt. Mä en tiedä. Mut mä voisin ehkä laittaa ainakin nää housut. Mut katsotaan mikä paita me voitais tälle laittaa. Mä haluan jonkun söpön. Tää on itse asiassa aika söpö tää paita, mut se ei kyllä välttis sovi ihan tonkaa. Tai siis näiden housujen. Voi kui söpö! Vitsi! Tai siis niinku Tabroilla on tullut nyt niin söpöi näitä vaatteita. Oh my god! Pitäisikö tehdä sit oikeesti tämmönen? Ehkä toi paita on vähän liikaa, mutta noi housut on ihanat. Tai siis niinku tää paita on liian värikäs niinku tähän asuun näinkin mun mielestä. No ehkä mä laitan tänne, että se ei oo liian tommonen niinku... En mä tiedä, kyllä se ois ollut sille ihan ok, mutta tää on tosi värikäs poitsu. Laitan tämmöset kengätkin. Joo, tää on hyvä. Sitten meidän juhla-asu, kui söpöt kengät. Laitetaan
laitan itse asiassa vaan suoraan tämmönen, koska tää on niin söpö. Mä jotenkin tykkään näistä niinku taaperon niinku asuista. Niinku nää taaperot jotenkin tosi söpöi. Sitten meidän uniasu. Pitäisikö, tässähän tää viettää suurimman osan ajasta, mut hei, laitan tää. Onks mulla ollut taaperoita niinku tän uuden lisäosan jälkeen, koska mä en oo varma, onks mä pelannut millään perheellä, missä olisi taaperoit. Koska täällä on tosi söpöi näitä tämmösiä. Voi, mä haluun tän homesterin. Mä haluun tän homesterin jutun, koska toi on niin söötti. Sitten meidän, onks tää bileasu? Joo. Bilevaatteena, kun toi on söpö, tommonen, tää haalari on tommonen kun on pussihaalari. Mutta bilevaatteiksi mä voisin itse asiassa ottaa meille vaikka tämmösen haalarin vaan, että ei nyt niin niinku bile tarvi olla, että tää on tämmönen. Tämmönen siisti kuitenkin, mut joo, toivois olla hyvä. Okei, tässä on siis meidän ilmari. Mä mietin, että pitäisikö meidän vaihtaa täältä jotain. En mä välttämättä halua vaihtaa. Mä haluaisin silleen kyllä ehkä niinku... Mä en tiedä, että muuttaako tää liikaa tätä tyyppiä, jos mä esim. Vaihdan tällä vaikka hiustyyliä. Mä en tiedä. Koska mun tekisi mieli vaihtaa hiustyyliä tälle, koska tää on ollut niin kauan saman näköne. Esimerkiksi, että se olisi suoristunut vaikka hiukset. Mä en tiedä, ei tää välttämättä sovi sille niin paljon. En mä itse asiassa vaihakaan. Mä mietin, että kun tää meidän print... Sekin olisi paremman näköinen näillä tämän värisillä hiuksilla. Joo joo, mä voinhan tää hiusten väriä. Mä en tiedä, toi nyt muuta. Brent leikisti nyt väriäs hiukset. Pitäisikö Brentillä olla muuten vähän partaa? Laitetaan Brentille viikset. Sitten mä mietin, onks mä vaihtanut tätä asua? Onks mä vaihtanut? Koska mä en ole varma, mä en ole välttämättä tainnut vaihtaa edes tätä asua ollenkaan. Koska täällä oli se viidakkaasu tai se. Mutta mä mietin, että jos mä tällä voisin vaihtaa. Täällä voi kyllä olla shortsit, en mä tiedä. Shortsit on ihan jees. Mutta mä voisin ehkä tän paidan vaihtaa. Oo, tää on söpö paita. Ihana toi, niinku, se vähän mätsää, kun täällä pikkupojallakin sit on tommonen huivi. Joo joo, laitetaan nyt tälleen vähän vaihtelua. Mä en tiedä, mä en tälle välttämättä oikein löydä mitään sopivampaa tai parempaa niinku asua, niin mä luultavasti jätän vaan tän. Mä äsken mietin, että mä olisin voinut vaihtaa tää hiustyyliin, mut sit toisaalta en mä oikein jaksa alkaa miettiä, niin tää on nyt hyvä tälleen. Okei, eli nyt olemme täällä, niin tää meidän miehemme nukahtaa taas. Mutta mä voisin nyt tulla nostamaan tämän syliin, kun tää ei nyt osaa oikein mennä tänne. Joten otetaan tää, äiti vaan syö täällä. Sitten niinku, erittäin hyvä niinku, silleen perhe. Koira nuuskii silleen, että onks kaikki ok. Ja sitten meidän taapero vaan jossain. Minne se siis meni? Oh no. Miss meidän lapsi on? Miss meidän lapsi? Oh, oh. Meidän lapsi vaan katosi. Mä en pääse kattoo sitä. Mitä? Pidä huolta itsestäsi. Minne se meni? Mitä? Ihmettää. No niin, tuuppas nyt nostamaan tää. Sä nukahdat ihan just, mutta sä voit silti kylvettää tämän meidän koiran, koska se on likainen. Kylvetä meidän rakas pontus. Ja mä mietin, nyt kun meillä syntyy tää poikalapsi, niin pitäisikö meidän jotenkin Hei, siivoasumus! Mä oon odottanut tätä. Aha, se muuttuu tolleen vaan likaiseksi. Okei. Toi Teppe vaan haistelee Okei, sä voisit tulla laske Ilmari tänne. Eiku hetkone, älä laske sitä tänne, kun sitä laske tänne yläkertaan. Laske se sen huoneeseen. Ai niin, täällä on nyt täällä kehto. Tää kehto pitää ottaa pois, koska nyt meillä on niinku täällä oikeesti jo iso poika. Eli mä haluan käyttää tätä uutta sänkyä. Katsotaan tästä nää, että minkä värisen tästä voisi laittaa. Okei, ei tästä hirveän montaa väriä ole. Ehkä mä laitan vaan tän, koska tää on ihanan värikäs. Mut nytten tää voi tuoda tän lapsen tänne ja mä haluan siivota ton Pääseeköhän toi kylvettää Ei! Ota se syliin. Nosta syliin. Kyllä sä nyt osaat itse tänne yläkertaan kävellä. Otapa se nyt vauva syliin. Sitten tule tänne. Laske Ilmari tänne. Etkä... Noni, hyvä. Vitsiko oli vaikeeta. Sitten tuut siivoo tän, koska mä haluan nähdä, kun sä siivoot tän ekoa kertaa. Katsotaan, huolenpito vähissä. Voi ei, tuu äkkiä Lotta. Noniin, sinun lapsesi on nyt siinä. Minkä takia päivähoidossa? Miksi tässä lukee päivähoidossa? Oh my god, muuten. Meillä taitaa olla ongelma. Enks mä pysty syö pasta rivera? Ei kun hetkonen, mene päivähoitoon. Siis tää on mukamassa tällä hetkellä päivähoidossa, koska mä en oo kotona. Koska tää on tää eläinklinikka. Mut siis mä voin silti ohjaa tätä.
Mä en tiedä, tää nyt vähän bugittaa tälleen, mutta sä voit nyt tulla nukkuu. Sä tuut nukkuu, äiti tuo sulle ruokaa kohta. Tälleenkö tää siivoo? Mä en tajut tätä logiikkaa. Minkä takia toi puru on tuolla alhaalla? Se siivosi sen nopee, okei. Okay. Okei. Okay. Selvä. Ja hän on väsynyt. Onks meillä täällä, pitääks näitä muuten? Nää näyttää likasilta, vaikka ne ei oo. Ottukaa, fanin hauta on täällä. Voi. Meillä ei täällä olla tässä on enää oikein silleen mitään, mitä tässä pitäisi nyt tehdä. Mä voisin tulla vaikka maisemamaalauksen maalaamaan, että saatais rahaa. Tää hyvä, tää menee nukkuu. Meidän pitää tuoda meidän lapselle ruokaa. Onks meidän jääkaapissa jotain? Katsotaan, tai itse asiassa maalataan tää maalaus. Pyydä tiettyä pitopalvelijaa. Tarjoile aamiainen, niin tehdään vaikka lettuja, koska meidän taapero on ensimmäinen päivä, niin tehdään lettuja vähän sen. Siis tää on hauskaa, kun tää ei silleen niin kuin nukahda tyyliin koskaan. Hän tuli varmaan veskiin, joo kyllä. Kissat vaan maukuu täällä. Mä pidän pikakeloksella. Toi ei mene toi palkki. Toi menee tosi hitaasti alas, kun tää luonteen piirre on uupumaton. Sillä alkaa olla nälkä. Meidän lapsi ei kauaa odota. Pitäisikö meidän nyt? Mennään tekemään se ruoka nyt. Ei se lapsi meitä kauaa odota. Lapsi kuolee nälkää, se viedään jonnekin. En mä tiedä, sossut tulee hakea, jos meidän lapsi ei saa ruokaa, joten apua nyt täällä lagas. Riisas ihan kunnolla. Mut joo, mennään tekemään vähän lettuja meidän rakkaalle lapselle aamupalaksi. Miksi toi torkkuu tossa? Miks et sä nuku siellä? Okei. Nyt tehdään sairaan nopeasti lettuja. Meidän lapsi, heräskö se jo? Okei, sä oot hereillä. Imitoi lemmikki ja Rose. Oh my god, miten? Se on vähän vihonee. No se mä en oo hirveesti niinku paijaa. Mä en oo hirveesti kattonut ollenkaan niinku näitä mitä niinku Tabrot tekee lemmikkien kanssa. Et mä en oo hirveesti näitä niinku kattonut. Voi, oh my god, toi on ihan sekasöpöö. Hän on ystäviä, eikä. Voi ei. Avuton taapero, Äiti tekee ruokaa täällä sulle, etkö nyt huomaa? Tuuppa tänne, istu tänne. 687 laskuja, okei, mulla on varaa maksaa ne. Mä en nyt maksaa laskutkin. Tai itse asiassa mä kutsun kaikki syömään, sit kun mä oon tehnyt tänne, että kaikki tulee syömään. Noni. Voisitko kutsua kaikki syömään? Heitä nyt se sun lautane muualle. Nyt sä laittaisin tonne. Miksi mä voin kutsua syömään? No, otetaan nyt tolle annos. Mitä tossa äsken muuten luki? Todella nälkäinen. Anna hänelle ruokaa, ettei häntä viedä pois. No ei se niitä viedä pois. Anna se ruoka sille nytte. Ja lisää vaihtoehtoja. Avaa. Syö ne sun letut sieltä. Tää voi tulla syömään lettuja. Mitä tää haluaa tehdä? Tarkistaa taaperon tilannetta. Okei. Nyt se nousee ylös ja kävelee jonnekin miljoonan vuoden päähän. Ok. Lemmikeillä on ruokaa, mutta nääkin voisi täyttää, mutta mä voisin maksaa meidän laskut. Sitten maalataan se taulu valmiiksi. Kertokaa ihmeessä, mitä te haluatte nähdä näissä Let's Play-jutuissa. Ai niin, tää syntymätodistus. Laitetaan tää tänne. Voi, se sopii tuon ihanasti. Just äsken syntyi meidän vauva ja nyt se on jo taapero. Mä en tuu Annika Svirtstava. Mikä? Mä en tuu sunkaan. Ai niin muuten. Mulle sanottiin siitä, että jos sä oot eläinklinikkatontilla, niin mun ei silleen tarvi pestä pyykkiä. Että ne vaatteet ei vaan niinku mee tonne. Että vaikka mä yrittäisin pestä pyykkiä, mä oon ihmetellyt tämän koko Let's Playn ajan, että miksi mun et mä en voinut pestä pyykkiä. Niin mä en pysty peseen pyykkiä, jos mä oon niinku täällä tämmöisessä tontissa. Niin kuin eläinklinikalla, koska tää ei siis oo meidän koti. Mutta nyt sä voit tulla nukkumaan, koska sä oot erittäin väsynyt. Tai itse asiassa äiti vois lukea sulle iltasadun, eli lue Ilmari uneen. Eli Lotta menee lukemaan hänelle iltasadun. Pontuksella on vähän tylsää, minä huomaan sen. Voi minua käy sääliksi näitä lemmikkejä oikeesti. Toijua tuon lätäkös surullisesti. Mitä mä oikeesti teen näiden lemmikkien kanssa? Onks sulla nyt asiat kuinka hyvin? No ihan okosti. Sä voisit olla vähän leikki meidän rakkaan Teppeen kanssa. Se on nälkänen.
No mene syömään teppei. Kutsu lemmikki syömään teppei. Ootko syönyt sun letut? Olet. Siinä olet valmis. Voisiko meidän lapsi mennä nukkuu? Hei, Rousi on, näyttää muuten vähän likaiselta, että sekin pitäisi pestä tässä. Toivotoi ton lautasen tohon. Ei jaksanut syödä vai? Ei, mitä sä teet? Syö ne letut. Siis niinku... Oikeasti. Sä laitat ne siihen. Syö ne. Voitko syödä ne letut? Mä en halua, että tätä lasta viedään pois. Kattokaa tän näit. Siis nää tarpeet on aika niinku tota... Just kun mä tein sit äitisimulaattorista video silleen, minä olen näin hyvä äiti, ja sit silleen niinku, mun lapsi nyt ei niinku oikein tykkää musta. Kattokaa nyt. Hän on vähän vihainen lapsi. Okei, heti kun sai ruokaa, niin alkoi hymyilyttää. Ehkä. Kiva, että lapsi on vaan yksin täällä parvekkeessa. Siis tää on niinku oikeesti vuoden äitipalkinto menee minulle. Lapsi on täällä yksin niinku parvekkeen täällä tota, että täältä voisi tippua tonne. Oi voi voi, onneksi Simsissä näin silleen kuitenkaan voi mun mielestä tippua mitenkään tolleen. Okei, nyt sä käytät sun vaippaakin kaiken lisäksi. No ihan sama, sä meet nyt sun sänkyyn nukkumaan heti kun olet syönyt ton, koska tota muuten tästä ei tule yhtään mitään. Mun Simi voi näköjään hyvin, Brent taas nukkuu. Mä voisin tota vaikka haretaan teppei. Leikitään sen kaa. Missäköhän Rousi on? Mä en tiedä, mutta toivotaan, että toi vauva nyt osaisi itse, tai Staapero, osaisi mennä tonne nukkumaan. Hei, nyt tuli hyvin itsevarma. Pitäisikö meidän, hei, se maalaus tehdään tää loppuun ainakin. Heitetään nämä tänne roskiin. Tää nyt leikkii täällä meidän ihanan koiran kaa. Toivoa kattoo vihaisesti silleen, äiti ei antanut mulle ruokaa. Minä sä nyt meet? Mene sänkyyn nukkumaan. Tuuper. Pitäisikö mun kantaa vaan toi lapsi nyt tonne? Lue Ilmari uneen. Me luetaan se nyt uneen. Sä nukahdat sinne jonnekin parvekkeelle. Rousi on nälkäinen, totta kai. Noniin. Ja sä menettekin tarpeet ulos. Okei, ehkä se menee sinne ulos. Ehkä se menee ulos. Voi vitsi, kun toi Taabro on niin söpö. Voi Ilmari pieni. Voisitko herätä nytten? Noniin, äiti vie sut sänkyy. Noniin. Siis miten sä et muka saa sun... Nosta syliin, nosta syliin. Noniin, tule tänne. Kai sä nyt sen voit niinku peittelee Ilmari vuoteeseen. Nyt ei niinku ehdi tehdä mitään muuta kuin peittelet sen sinne sitten. Kyllä sen sinne sänkyyn saa laitettua. Tason kaksi vanhemmuudessa. On surullinen. Menee 12 nukkuun. Sinä valvoit koko yön kuule lapsi, joten nyt sinä menet nukkumaan. Kyllä. Okei. Nyt me menemme maalaamaan meidän taulun. Siis sit kun sulla on niinku paljon lemmikkejä, just niinku lapsia, niin tästä Simsistä tulee oikeasti tosi niinku kiireistä. Et sun täytyy koko ajan olla niinku tekemässä sitä tätä tota. Tää oikeesti kunnon perhe-elämää. Silleen niinku kun miettii, että onks tulevaisuudessa sit tämmöstä. No on varmaa, että ei hirveästi mitään... Ai siellä hän niinku tekee jotain. Et ei hirveästi mitään muuta. Huuhat vähissä. Ei ole mitään muuta tekemistä kuin periaatteessa arjen pyörittämistä. Silloin puuhat vähissä. Tota, miten mä voin niinku auttaa sua mitenkään? Hyvin inspiroitunut, okei. Okay. Mä haluan se sairaan nopeasti, niin me voidaan tehdä toinen taulu. Sä et muuten maksanut sitä vuokraa. Mestariteos. 1400. Siis niinku mä en oikeesti, siis tää on niinku niin hyvä. Joo joo, taidegalleria, ei me tommosta tarvita. Sit itse varma maalaus. Siis tää on ihan sairaan läppäällä, kun siis nää on niin jotenkin tosi hyviä tekee kaikkea. Saada niin nopea rahaa. Mä en tiedä, mä en välttämättä pidä klinikkaa edes auki tässä jaksossa. Mä mietin vähän semmoista niinku, että siellä... Milloin me käydään siellä viidakossa? Haluaisitteko te nähdä, että me vaikka ensi jaksossa käytäisiin siellä viidakossa, kun siellä on varmaan avautunut se yksi portti ainakin. Mä haluaisin sen käydä tutkimassa, koska me ei sitä olla vielä tehty, joten tota, voitaisiin ehkä se hommata tai siis niinku saada valmiiksi. Ja tää voisi nyt tulla nukkuu. Tota, mä vähän aikaa maalailen tässä ja skippaan suoraan, kun mä oon maalannut, koska mä haluaisin nyt vähän taas sisustaa tätä kämppää kuitenkin. Joten tota, skipataan vaan siihen, että mä oon maalannut parit taulut taas.
Okei, mä nyt myyn tosta vielä ton, myyppä nyt se taulu, koska mä en nyt enempää maalaa, koska meidän lemmikit nyt koko ajan, esimerkiksi Rousi näyttää, onko Rousi nyt likainen vai niin, tarvitsi vaan harjausta, mä en ole ihan sata varma tästä asiasta, mutta mä nyt vähän nyt yritän näitä meidän lemmikkeikin hoitaa tässä samalla, halataan vaikka sitten leikitään vähän tonkaa, Pontus on nälkänä, okei, no leikitään Pontuksen kanssa, sitten pyydetään se, että se tulisi tänne syömään, musta tuntuu, että meidän lapsi herää myös kohta, kutsu lemmikki syömään Pontus. Eli katsotaanpas paljon meillä on nyt rahaa. Eli 99 me vaihdetaan täältä, laitetaan suoraan vaikka 2 000. Mä mietin, että vois ehkä taaperahuonetta, vaan mä nyt panostan tää taaperaan, koska tää on meidän ensimmäinen lapsi täällä, niin mä halutaan laittaa sille kaikkea hyvää tänne. Ehkä vois tulla ulos tehdä just näitä taaperon näitä tämmösiä juttuja, mut ehkä myöhemmin. Mä voisin laittaa tälle taaperolle tänne tabletin. Täällä ei taida olla syöttötuoliakaan, mut en mä tiedä, en mä välttis tarvii sitä vielä. Pitäisikö meidän jotenkin jos niinku olohuone, niin jos tätä pitäisi jatkaa, että olohuone olisi mieluummin esimerkiksi täällä. Tää voisi olla ehkä vähän parempi itse asiassa, että olkkari olisi niinku täällä. Tai mä etsis, tää oli edes sovi toi matto. Laitetaan toi tohon. Meillä on nyt niinku olohuone periaatteessa, meillä ei olisi täällä mitään telkkaria vielä. Toi takka nyt on vähän tuolla mä en tiedä, onko se nyt vähän huonossa paikassa. En mä tiedä, ehkä se voi olla tossa. Ehkä se voi olla tommonen koriste vaan tossa. Laitetaan tänne joku TV-taso ainakin, että saadaan meidän telkkari. Vai pitäisikö telkkari ehkä, jos ottaa tästä ikkunan pois. Meillä ei itse asiassa edes riitä rahaa mihinkään hyvään telkkariin vielä. Ehkä me laitetaan tähän vaan TV-taso ja se niinku odottaa se telkkaria siihen. Eiköhän se siihen sit saada jossain vaiheessa. Voisin vaan laittaa tämmösen. Tuohon ei varmaan vielä, mutta toi on aika, no mä suurennan ton telkkari. Kuinka tehdä telkkarista ison, painan ruotsalaista oota. Nyt se näyttää, että se on semmonen isompi telkkari. Toi on aika kaukana kyllä tuolta, mutta tää voisi ehkä ihan olla hyvä. Sit jos tän seinän vaikka vetäis vielä yhden pykälän silleen tänne päin. Tai itse asiassa ei se sovi, että se on tossa niinku, ja voi olla tälleen. Okei, tässä on nyt meidän keskeneräinen olohuone, siirsi vähän paikkaa tonne. Tähän pitää vielä keksiä jotain, saa antaa ideoita. Teiltä on kyllä tullut tosi paljon hyviä ideoita, että pitää vähän katsoa niitä ideoita paremmin. Lävitse, kun ei ole silleen hirveästi ollut aikaa, tai siis no okei, mulla on muuta. Mulla on vain pelkkää aikaa, mutta jotenkin mä oon vaan keskittynyt kaikkeen muuhun enemmän. Mutta nyt sä meidät pyytää, että toi tulee syömään. Mä en nyt oo ihan varma, että onks Rousi likainen vai näyttääkö se vaan siltä. Joten mä voisin, tai no itseasiassa kyllä mä tätä Ilmari. Ilmari varmaan herää kohta. Katsotaanpas Ilmarin. Okei, silloin aika toi on ihan hyvin. Mähän oo tulos. Siis tän niinku eksä yrittää vieläkin silleen, hei vois sä tulla tonne munkaan, tuu sinne tänne tonne. Mutta ei, en ole tulossa. Ja katsotaan meidän keittiöstä, että onko, vitsi kun mä en osaa laittaa näitä minnekään jääkaappiin, mä oon oikeesti tyhmä. Mä aina unohdan. Nyt joutuu taas tehdä uuden ruuan. Gourmet. Valkomusta kakku, mitä? Mustavalkokakku. Valkomustakakku, mustavalkokakku. Talvi, kurpitsa, knoshi, okei. Perhekoko, okei. Tehdään jotain tommosta. Sä oot nyt menossa niinku puhua tuolle. Ei sun tarvi kylvettää, teen sen ruoka. Mä en tiedä, oliks Ilmari ei edes oo silleen likainen, joten ei se silleen mitään hoittaa. Joten nyt mennään tonne meidän ylös. Mitä tää tekee? Se meni vaan silittää Sit kutsutta Pontuksen syömään. Täyteen kutsun lemmikki. Joo. Upaa, Pontus, upaa, tule syömään. Mä haluisin silleen niin kuin tehdä tätä keittiöäkin ehkä niin kuin vähän silleen paremman näköiseksi. Meiltä tosta puuttuu kaappi. Mä en tiedä, miksi tossa ei oo kaappia. Tohon tommonen kaappi ja sitten tohon myös. Mä en tiedä, miksi tossa ei oo semmoista. Pitäis ehkä vähän niinku... Vähän alkaa sisustelemaan tätä niinku kotiin muutenkin, kun tää on tosi keskeneräinen ollut ihan sairaan kauan oikeastaan. Mutta ei se haittaa. Rousi on todella nälkäinen. Oh my god! Lemmikillä on asiaa. Tai häntä viedään pois. Oh my god! Mulla ei oo koskaan tullut tommosta tohon. Oh my god! Mä en halua, että sitä viedään pois. Miksi ne ei osaa tulla itse syömään, jos niillä on nälkä? Nyt sairaan nopea, pyydät sen sinne. Heti tänne. Tule, syö.
Voisiko toi lähteä toi huutomerkki tosta pois? Oh-oh. Mitä asiaa sillä vielä on? Roosi on nälkäinen. Voit ruokkia. Haloo, Simsi. Hän syö. Okei, se lähti pois. Herran jestas, mulla ei koskaan tullut tommoista huutomerkkiä. Mun kissatkaan ei varmaan syönyt miljoonaa vuotta, joten ehkä kutsutaan... Vaarissa vietetään karhojen iltaa. En halua tulla. Yrittää vaan, että mä tuun sen kanssa treffeille, mutta en ole tulossa. Pyritään meidän kissat syömään. Sä oot täällä tehnyt ruokaa. Meidän lapsi vielä nukkuu. Sä voisit vähän herätä ja tulla syömään täältä. Tää lapsi on koko ajan vihane oikeesti. Tarvitsee huvitusta? Okei, joo. No, sä oot kohta huvitusta. Sä oot nukkunut koko päivän. Tän unirytmi on aika 5/5 tällä hetkellä, mutta ei se haittaa. Me ollaan yöeläjiä, koska meillä ei mitään töitä ole. Mä katsoin, että telkkari on rikki. Mä olin sillä just ostin ton. Mut joo, sinä menet nyt tänne. Mitä toi pelkää? Varmasti telkkaria. Senä syöt nyt ruokaa, onko hänellä kaikki hyvin? Käy vaikka veskissä, sitten mä vaan haluaisin vaikka, että Ilmari, sä voisit kukea sun normivaatteet päälle, risuvaatteet jo ehkä ei, normivaatteet päälle, sit kun sä oot syönyt ruoan, niin sit voit tulla tänne vaikka leikkimään. Tai itse asiassa voitais ottaa, että sä leikit vaikka lemmikin kanssa, pystyt, tuu istuu vaikka tänne sit sen jälkeen, mä haluan katsoa, että pystyykö tää leikki lemmikin kanssa jotenkin. Mutta tai ei se välttis pysty leikkiin lemmikin kaa. Mitä se pystyy tehdä lemmikeille? Katsotaan, ei kun paijaa, okei, lisää vaihtoehtoja, lemmikin hoito, kutsu paikalle, okei, joo, ei se pysty sillä niinku leikkiin niiden kaa, mutta ei se haittaa. Hän menee nyt sohvalle syömään, kello on 12:30 illalla, ja hän on vihainen, niinku aina. Se on ihan sairaan söpöä, kattokaa nyt. Se kattoo se iskää silleen, minä olen kiltti poika. Kyllä, iskä vaan tuijottaa. Ei yhtään häiritsevää. Ota, mitä? Laske Ilmari tähän. Siinä se on sun vieressä. Sä voisit mennä itse asiassa kylpyyn. Katsotaan, mitä tää tekee. Sä haluat mennä puhumaan. Ei, me ei halaa sitä. Se menee nyt jonnekin muualle. Hän haukkuu täällä. Anna sille iso makupala. Juttelettekö te mun hamsterin kanssa? Keskustele älykkäästi. Ja sitten vois vähän paijata Ja sitten vaikka leikitään lelukepillä, koska mä jotenkin tosi vähän annan huomioon näille lemmikeille, koska näitä on niin paljon oikeasti. Ai niin, tää on vielä tyhjä tää tila. Tänne pitää jotain keksiä. Mitä me tehdään tänne tyhjään tilaan? Joku laittoi aika hyvän idean, että täältä alhaalta voisi sitten mennä niinku terassille tyyli, joku takapiha tai joku tälleen, että voisi tehdä tänne jonkun takapihajutunkin vielä. Meillä on tosi paljon oikeasti kaikkea niinku tekemistä periaatteessa, mitä niinku pitäisi tehdä tässä, tai pitäisi, mitä mä haluan tehdä. Mä haluan nyt testaa semmoista, että hetkonen, missä se potta on? Sä itse asiassa voisit potta apua, iskää, auta mua potalle, tule pois kylvystä, autat nyt vähän sun lasta potalle, no niin, hopi, minkä vessaan, koska muuten se pissaa, mä haluan, että se oppii ton, ja kattokaa oikeesti, mä en tiedä, mistä tulee tämmösiä lakispaikkeja välillä, tosi outoa. Nyt meidän vauveliini tulee sieltä. Mennään potalle. Pottoharjoittelun ansiosta vaipat voivat jäädä pian unholaan. Aikuiset voivat opettaa taaperoita tekemään tarpeensa. Autatko sinä häntä? Niin kuin opeta potalle. No niin. Nyt minä opetan sinua. Teppei on nälkäinen. Teppei, pieni, rakas koiramme. Tulisitko syömään? Kutsu Teppei syömään. Ja sitten täytetään toi ja täytetään nyt vaikka toikin tosta noin. Ja sitten itse asiassa kutsutaan vaikka toi Pontus syömään, koska sillä varmaan kans nälkä kohta. Vaihda asua. Vaihda arkiasu. Kutsu nyt se tänne. Toi äiti tuli tänne. Tule takaisin, Rousi, älä jätä mua. Okei, sä menet leikkiä sit mieluummin tuolla. Pitäisikö tän äiti liity nukkeleikkiin? Hei, tuuppa leikkiä. Nyt se Rousi tuli tänne. Musta tuntuu, että tää pitää kylvettää. Mut mä en tiedä. Sä voit leikkiä nyt vähän aikaa. Leikitään meidän ihanan lapsemme kanssa täällä. No niin, söpöi. Nää mätsää oikeesti toisinsa. Tuolla on itse asiassa vähän niinku liian vaaleat hiukset, vai onko? Ei sillä ihan niin tummat hiukset kyllä ole kuin niinku tuolla vanhemmalla, mutta ei se haittaa. Niin söpöö. Kyllä. Voidaanko me auta? Mä en oo, kun mulla ei pitkään. Älä nyt lähe minnekään. Irvistele hassusti. Otapa se lapsesi syliisi.
Hauska. Halaa hellästi. Mä haluun nähdä, kun tää halaa tätä. Me ei pitää itseasiassa, mä oon kuvannut tätä aika kauan, että mä pitää lopettaa tää video niinku ihan justiinsa, mutta tota, aito iskekin nyt tuli tänne. Kaikki vaan tulee tänne. Mä haluun pikkukuvan saada. Mutta tota, nytten tota, meidän perhe-elämä on muuttunut. Meillä nyt on täällä taloudessa taapero, niin kuin näkyy. Tää isä voisi nyt vaikka irvistellä myös tonkaan vähän hassusti. Se kyllä lähtee vessaan näköjään. Okei, ei lähekään. Kestä, no niin söpöi. Tää on tämmönen pikkuperhe. Kattokaa nyt näiden niinku... Ai niin, niin totta. Mä tälle ei nyt esimerkiksi tää laittanut tän asun päälle. Tää asu itseasiassa mätsää enemmän niinku tän koko perheen kanssa. Onnellinen perhe. Toi kissakin mätsää. Kaikki on tän tietyn värisiä. Tää on hyvin leikkisellä päällä. Hei, pystyks mä leikkiä tän lapsen kanssa silleen, että se ottaa kai sen silleen niinku lentokone... Tai ota, eikö se ota sen silleen kuitenkin? Ottaa. Ai, mitä? Se ei haluu. Mitä? Mitä toi raivoo toi lapsi? Okei, okei, okei. Toni sööttii. Mutta tota, näihin tunnelmiin me lopetamme tämän videon. Eli tota, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Oikein hyvää alkanutta viikkoa teille kaikille. Pistäkää myös peukut ylös, jos haluatte let's playtä lisää. Ja joo, me nähdään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Tämmöstä vähän perhe-elämää tällä kertaa. Mut joo, me nähdään ensi videossa. Moi moi!